Eli moikka vaan kaikille, se on Aatos. Tiedätkö, yksi pikku vinkki, kato, no. Kun sä liikut niin tälleen hitaasti. Nyt kun sä nopeasti laitat, niin silloin se ei kerkeä kunnolla kuvata, se tulee epätarkaksi. Se hitaasti kääntää ja kääntelee ja liikkuu sen. Ja puhuu hitaasti. Ja puhuu selvästi ja hitaasti. Ja liikuttaa niin kuin rauhallisesti, niin silloin siitä kuvasta tulee hyvä. Se on selvä. Nyt meni jo täällä. Ja meillä uusi video on tullut YouTubeen. Katsotaan se tälleen. Katsotaan tässä. Se on ihan mikkeliä banaaneja. Joo, tää oli kesken tää video. No niin, Jorgista ei kukaan kattonut, kun sä laitas. Ja sitä on vielä kukaan kattonut, niin me laitettiin. Ja nyt tällä videolla sitä, koska kukaan ei ole katsonut ja me uskotaan sillä lailla, että sitä ei niinku tehdä sillä lailla nopeasti, niin tossa teillä klippi siitä yhdestä videolta. Jättäkää peukku tälle videolle pystyyn, jos ikinä missäkään katsoitte tämän videon. Nyt me ollaan siis täällä Purissalossa. Anttien on... En mä halua. Tästä tulee aika pitkä video. Ja kun tästä tulee lyhkä, niin video 4 minuuttia kestää, tiedoks vaan. Jos ette jaksa katsoa, niin kelatkaa vaan se. Sitten ei tästä tule mitään tunnin videota. Täällä kuvaa. En mä kuvaakaan. Sitä ei saa kuvaa. No niin. Nyt ollaan siis täällä. Älkää vilkasta. Tältä tää näyttää. On aika hieno. Tämmönen paikka, mutta mitäs tässä väliä? Ei mitään. Ei oo mitään väliä. Joo, ja siis tommosen me mennään illalla ja juodaan samalla marjujuissia. Mukaista tässä nuljassa. Sää voi rinkeliä. Et syö vanelia rinkeliä. Syö voi rinkeliä. Okay. Ei saa kuvaa, ei saa kuvaa, ei saa kuvaa. Katsotaanpa suljasta. Mä käyn vähän semmoitti tutkiskelemassa. Niin me ollaan... Voidaanko esitellä tää mökki tästä? Joo, kyllä me ollaan esitelty. Täältä se näyttää. Tuolla on... Karolina ja Kimo auto. Tuolla on mummiaukki. Se on meidän valkoinen auto. Ootte varmaan nähnyt, niin... Ootte nähnyt, koska mä tiedän sinne, että ootte nähnyt niitä. Ensi työ video on jossa meidän auto. Ei enää kannata kuvata, kohta puisti täysin. Niin. Ei jää uljas. Ja onnella. Eiköhän se ollut siinä. Moi moi. Mä käyn nyt vessassa. Käydään sitten jossain kohtaa.